itse kuvitellut sitä vähän niin kuin tämmöiseksi, niin kuin joku tykkää, joku ei, niin kuin kylä kasvattaa, että tämmöinen yhteisöllisyysnäkökulma tulee siinä niin kuin mukaan. Eli ei monopolisoida niin kuin nuorten hyvinvointia sosiaalityöntekijöille tai opettajille tai millekään yksittäiselle ryhmälle, vaan siis se on meidän kaikkien asia. Et heti kun me nähdään niin kuin pahoinvointia niin kuin ympärillä tai oireita siitä, niin tartutaan niin kuin asiaa kiinni. Ja positiivisesti ei tietenkään toimita niin kuin selän takana, ei sen tyyppistä, vaan pyydetään suostumus ja lupa ja jutellaan nuoren kanssa, mitä sä tykkäisit, jos mä tämmöisen huolen ilmaisisin. Ja mennään niin kuin hyvin avoimin ovin, koska eihän ketään voi väkisin auttaa. Ja niin sitten kun saadaan tämä vuoropuhelu käyntiin ja saadaan ne kaikki tahot, jotka on tämän nuoren ympärillä mukaan siihen, niin mä luulen, että lopputulos on paljon parempi kuin se, että kukin viranomainen niin kuin toimii niin kuin omasta putkestaan. Ja poliisi katsoo tätä nuorta niin kuin poliisin näkökulmasta, sosiaalityöntekijä katsoo sosiaalinäkökulmasta, opettaja katsoo niin kuin opettamisen näkökulmasta, niin siitäpä ei tulekaan kokonaista ihmistä. Näin se menee. Niin, se on mun mielestä todella hienoa, että siinä on niin kuin kolmas sektori, siellä on kirjastonhoitajat, siellä on niin kuin just todella, niin kuin, että kylä kasvattaa. Juuri näin, kaikki, jotka on sen nuoren ympärillä. Että se pitää olla niin kuin laaja, koska kun ajatellaan, niin kuin, jos ajatellaan ihan nuoria ihmisiä, niin kuin esimerkiksi Espoossa on 9-vuotiaat mukana tässä järjestelmässä, niin se 9-vuotiaan elinpiirihän on sillä, että se koti ja kouluhan ne, niin kuin ne tukikohdat. Mutta sitten, että onko hän, harrastaako hän urheilua tai käykö seurakunnassa, niin nämä tulee jo sitten niin kuin paljon heikommin mukaan siihen, että hyvin tärkeää on saada tämä koulu ja sitten niin tämä koti mukaan tähän kuvioon, niin silloin saadaan hyvä pohja siihen. Sitten kun tulee näitä muita mukaan, niin se täydentää sitä kuviota. Millaista koulutusta sitten tähän tarvitaan? Oikeasti tämä on kiinni tämä asia enemmän niin kuin asenteesta. Et nyt kaikkien niin kuin toimijoiden, jotka auttaa niin kuin näitä nuoria tässä elämässä selviämisessä, niin täytyy niin kuin suhtautua uudella tavalla. Eli täytyy ymmärtää, niin kuin, että muutkin pyrkii auttamaan. Ja tämmöinen verkostoituminen sen oman pikkuverkoston niin kuin lisäksi tulee tässä niin kuin haasteeksi, että osaako sosiaalityöntekijä sitten niinku verkostoitua opettajan kanssa ja TE-toimiston ihmisen kanssa ja poliisin kanssa, jotta saadaan niinku se yhteistyö niinku sen nuoren näkökulmasta niinku toimimaan. Niin siinä on se suurin haaste, ja tämä tekninen koulutus on hyvin kevyt, että se on niinku, sanotaan 15 minuuttia menee siihen, että se, niinku se tietotekninen puoli on niinku hoidettu. Kun tietoteknisestihän tässä ei mitään muuta tehdä kuin se, että kirjataan vaan tämän nuoren nimi ja yhteystieto ja holhoijan nimi ja yhteystieto. Mitään muita tietoja ei panna, ei mitään syitä, miksi mä oon huolissani, koska nyt kysymys varhaisesta vaiheesta, eikä me haluta mitään rekisteriä, jonne kerätään niin kaikki rötökset ja tämän tyyppiset asiat. Nyt kysytään, että nyt on, liputetaan se huoli, niin tosiaan se tietotekninen koulutus on hyvin lyhyt, mutta sitten tämä asenteellinen puoli, niin se ihmisestä riippuen kestää sitten eri pituisia aikoja. No, minkäs keinon te olette nyt sitten saanut tähän, että te saatte sitä asennemuutosta, koska teidän pitäisi periaatteessa lähes koko yhteiskunta muuttaa tämän puolelle? Näin se on, mutta vanha totuus, että elefantti syödään niin kuin paloittain. Ja mehän aloitettiin tämä Mikkelissä tämä pilotointi syystä siitä, että siellä oli jo tämmöinen, niin kuin tämmöinen moniammatillinen matalan kynnyksen palvelu oli olemassa, oli jo muutama vuoden nimeltä Olkkari. Eli siellä oli paikka, missä nämä eri alojen ammattilaiset piti majaansa ja nuori pystyi menemään sinne sitten ja ottaa asiansa puheeksi ja sai niin kuin hyvin tämmöistä monialaista palvelua heti. Ja sen takia valittiin Mikkeli, että siellä oli tämä auttamisen niin kuin toimintamalli jo hallinnassa. Ja meidän tarvii oikeastaan vaan niin kuin sitten tämä tämmöinen lisäulottuvuus, että millä me saatiin ne heikot signaalit sieltä ihmisten keskeltä niin kuin kerättyä yhteen. Ja Mikkelissä se on mennyt oikeinkin hyvin, että nämä organisaatiot, kaupungin organisaatiot, kolmannen sektorin organisaatiot, ne on lähtenyt niin kuin oikeinkin hyvin ja nopealla aikataululla niin kuin tähän hommaan mukaan. Se on vaatinut totta kai peruskoulutusta, myöskin niiden ihmisten kouluttamista, jotka pitää organisaatioissa sitten niin kuin sitä asiaa niin kuin esillä. Muistuttaa siitä, että hei, nyt meillä on vähän uusi tapa hoitaa asioita
ja niin muistetaan käyttää sitä ja muistetaan se, että se ei ole, niin kuin, se ei ole siinä mielessä uusi asia, että se tulisi niin kuin korvaamaan jotain muuta, lastensuojeluilmoitusta tai mitään muuta, vaan se tulee niin kuin sen kaiken muun lisäksi. Eli nyt kun on muita tapoja niin kuin ilmaista näitä huolia, niin sen lisäksi tehdään vielä tämä liputus, jolloin saadaan tämä, niin kuin tämä laaja verkko myöskin niin kuin rakennettu. Jos sä teet lastensuojeluilmoituksen, niin siitä ei saa kukaan muu tietää kuin sitten se lastensuojeluihminen, jolle se menee se ilmoitus. Vaan tässä on, niin kuin se, tässä on niin kuin kysymys niin kuin toisenlaisesta, että tämä tulee niin kuin muiden rinnalle. No miten sitten, millä tavalla te jalkautatte tämän kuntiin? Meneekö se kunta kerrallaan? No tämä on tämä asia, että kun bisnespuolella mäkin olen ollut paljon, niin olen ollut toki kuntapuolella, mutta bisnespuolella niin innovaatiot leviää nopeasti, koska äkkiä löytyy toinen, joka kopioi toisen menestyksellisen niin kuin liikeidean ja toimintatavan. Mutta kuntapuolella niin kuin ei ole tämän tyyppistä logiikkaa, että jokainen kunta tykkää mielellään niin keksiä kaikki asiat itse. Kun se nyt ei vaan sovi juuri tänne, että vaikka nyt sopii Tampereelle, niin ei se sovi Turkuun. Kaikki haluaa laittaa siihen oman puumerkkinsä, mutta tässä tapauksessa Sitra on niin kuin toiminut tämän tyyppisenä niin kuin, ikään kuin, niin kuin ohjaamona, sanotaan, käytetään vaikka tämmöistä sanaa. Et me ollaan niin kuin tuotu tämä malli tänne, me ollaan lokalisoitu sitten Suomen lainsäädäntöön ja kulttuuriin se malli yhdessä näiden meidän pilottikaupunkien kanssa. Ja nyt sitten, kun nämä pilotit menee hyvin, ja siitä sitten niin me ollaan viestitetty ja markkinoitu tätä kaikilla kanavilla, mitä ollaan pystytty. Me ollaan myöskin tämmöinen ohjekirja julkaistu sekä netissä että printtiversiona. Me viedään sitä sanomaa eteenpäin, ja sitten muut kunnat miettii sitä omalta näkökulmaltaan, ja sitten ottaa yhteyttä meihin tai näihin pilottipaikkakuntiin. Ja siitä sitten lähtee. Ja me autetaan tietysti projektisuunnitelmissa, kaikissa materiaalissa, koulutusmateriaaleissa, kerrotaan, minkälaisia kustannuksia tästä aiheutuu. Me tehdään se niin kuin helpoksi sitten niin kuin niille muille kaupungeille. Ja kyllä se näyttää, että se on osoittautunut ihan menestykselliseksi niin kuin konseptiksi. No se on hyvä, ja mä ymmärsin myös, että järjestelmäkään ei maksa hirveitä. Ne on tosi pieniä kustannuksia, että puhutaan ihan muutamasta kymppitonnista, minkä maksaa. Et muutenhan tämä ei vaadi niinku mitään uutta organisaatiota kunnasta, että siellä on niinku kaikki ne tahot, jotka tekee nuorten kanssa töitä, niin tämä nyt on vaan niinku semmoinen, joka vie ehkä niinku viikossa niinku minuutin tai kaksi. Et that's it. Et kysymys on vaan niinku enemmän siitä, että halutaanko ruveta yhdessä niinku auttamaan nuoria ja lapsia, niin näin se menee.